Katsotaan sitten seuraavaksi esimerkiksi ansioluetteloa. Ja sama juttu siinä. Klikataan siinä päällä. Se avaa uuden välilehden meille. Meillä on tyhjä A4 pohja ja vasemmalta reunasta löytyy valmiita pohjia ansioluetteloa varten. Kruunulla merkityt on semmoisia, jotka kuuluu vain maksulliseen kanvaan ja muita saa sitten käyttää. Jos siellä on jossakin dollarin kuva tai euron kuva, se tarkoittaa sitä, että siinä on joku maksullinen elementti, kuva tai muu vastaava, jonka voi kyllä sitten vaihtaa pois, mutta sitä voi siitä huolimatta käyttää, vaikka siellä on maksullinen merkki. Ja tässä tapauksessa otan nyt itselleni vaikka esimerkiksi tämän tästä näin ja sanon, että lisää tämä tähän painamalla plussa. Näin. Nyt mulla on tässä näin itselleni pohja, mistä voin lähteä sitten laittamaan omat tiedot tänne tallentamaan. Voin tätä lisätä sivun tarvittaessa, jos haluan toisen sivun. Ja lisätä sinne sitten lisää asiaa minusta. Ja nyt mulla on näin ollen 2 sivua itsestäni valmiina ansioluetteloon.